Tässä Jure Puusa ja vanha lehtikuvaajakanava. Helsingin Sanomien Rio Gandara alkaa lähestyä saman lehden Jukka Gröndahlia. Gröndahlhan on ylivoimaisesti paras Helsingin Sanomien kuvaaja tällä hetkellä. Ainoa, joka kykenee jatkuvasti visuaaliseen lehtikuvaan, joka ottaa huomioon kohderyhmän. Nyt Gandara alkaa lähestyä häntä osaamisessa. Se näkyy jatkuvasti kautta linjan Helsingin Sanomissa. Tuossa aiemmin katsoessani V-logia varten vuoden lehtikuvanäyttelyä hänen mäkihyppääjäkuvansa erottui ainoana lehtikuvana sieltä. Kuvajournalismiahan Suomessa ei ole, ainakaan tuon näyttelyn perusteella. Mäkihyppääjäkuva perustuu hyvin voimakkaalle diagonaalille, joka rakentaa kuvaan sen jännitteen. Erinomainen suoritus. Tänään Helsingin Sanomissa on Gandaran lavastettu kuva kolmesta jalkapalloilijasta, jonka rytmi ja etualan hyväksikäyttö on ratkaisevasti parempaa kuin pitkään aikaan missään Helsingin Sanomien kuvassa. Tällainen lehtikuva liimaa lukijan välittömästi lukemaan jutun. Tämä on lehtikuvan tehtävä, olla voimakas visuaalinen pysäyttäjä. Lehtikuvan täytyy nousta sivujen joukosta siten esiin, että kohderyhmä, lukija, joka maksaa viulut, saa voimakkaan ärsykkeen ja sytykkeen lukea jutun. Se on journalismia. Rio Gandara tekee siis tässä erinomaisen ja rauhallisen ja samalla erinomaisen ja rajun suorituksen lehtikuvaajana. Tuosta eteenpäin on hyvä jatkaa.